tai tällä kertaa nyt sitten korjataan yksi pikku juttu. Juhan toi tommosen, se on Pedersenin Jyrsin koneesta vaihteistoon liittyvä joku ratas sieltä. Ja siinä on käynyt joku pieni accidentti sen Jyrsin koneen kanssa. Se on vähän, siellä on vähän joo. Siinä on pientä häikkää tuossa hammasrattassa. No hei, mitä? Katsotaan mikä se on ja katsotaan mitä sille tehdään. Joo, tässä tää nyt on tää ratas. Siinä on 1, 2, 3, 4 ratasta. Ja sitten tässä menee akseli läpi. Ja okei. No, tää on jo valmiiksi pistetty irti tästä tää osa. Tää kun ei enää ole oikein kunnossa. Tässä on pientä vikaa. Siinä on jotain pientä vikaa. Joo. Ja tänne on sitten, näiden sisällä on ollut tällaiset pronssilaakerit tuolla. Nämä on näköjään tämmöisellä vanhanaikaisella tavalla. Tässä ei ole kiiloja, vaan tässä on sellaiset ruuvit, jotka on laitettu siihen rajalle. Ja niillä sitten lukitaan ne paikalleen. No, mahdollisesti laitetaan takaisin liiman kanssa, niin ei ole sitten niin. Niin tässä on nyt tämmönen juttu, että periaatteessa toi on ihan käyttökelpoinen. On tääkin vähän niinku saanut siipeensä, mutta ei ole ollenkaan niin paha kuin tämähän on oikeastaan aika kauhea. Okei, no sit Juhan toi mulle tällaisen pömpelin tänne. Tää olisi nyt tarkoitus sitten ensinnäkin mitä tälle pitää tehdä, niin tää pitää ohentaa hiukan. Tää on nyt, se pitäisi olla 44 milliä halkasijaltaan sitten lopulta tämä ja tuo reikä kairataan mahdollisesti vähän isommaksi niin, että siitä tulee 44 millinen ja tästä tulee sitten isompi kuin 44 milliä, siitä tulee semmoinen kutistesovitus. Eli mä tuossa laskeskelin. Joo, nyt vähän matikkaa tässä sen verran, että miten tämmöinen hitto lasketaan tämmöinen krymppi, että mikä on sopiva krymppi. No niin kuin nyrkkisääntönä voi ajatella, että rauta lainee tai kutistuu, jos ei mitään muuta keksi, niin se on noin astetta kohti 1 millimetrin metrin matkalla. Meni aika lähelle. Eli se on 10 ppm on se eli parts per million. 10 ppm on raudan lämpölainemiskerroin. Ja näin ollen, nyt jos ajatellaan, että se on se 10, niin silloin se on, jos meillä on 44 senttiä reikä, 44 milliä se reikä, niin se on 44 kertaa 10. Olisiko ne, kannattaisi ehkä laittaa laskin päälle. Noin. Tämähän voidaan jopa näyttää teille tästä. Okei, eli siis 44 kertaa 10. Olisiko 440? On. Okei, eli siis tää on nyt perusta tälle. Mutta tää pitää jakaa miljoonalla. Kun se on parts per million, eli ppm, eli osaa miljoonasta. Eli jaetaan se miljoonalla tuo. Eli siitä on jaetaan ja ykkönen ja y, k, k, d, v, q. Miljoonassa 6 nollaa. Ja saadaan sitten 0,00044. Tämän verran se 44 millin reikä kutistuu tai laajenee yhtä astetta kohti. No, sitten tässä kannattaa miettiä, että kuinka lämpöiseksi sitä voi vetää ja kuinka kylmäksi tuon toisen kappaleen saa. Mä saan tuon toisen kappaleen helposti -20 asteeseen. Okei. Ja tämän mä saan jonnekin 250 ehkä. Tätä ei kuulemma ollut karkastu, joten se ei nyt oletettavasti sitten kauheasti kärsähdä siitä, että se ei rupea pehmenemään, jos sitä vähän lämmittää. Kyllä se nyt aika lämpöiseksi on pakko vetää, mutta kuitenkaan ei mitään punahehkusta, vaan semmoinen joku
250-300 astetta. 2,5 on aika hyvä. Nyt jos lähdetään siitä, että se olisi 20 ja 250, niin kerrotaanpas tämä nyt sitten, eli kertaa 200 plus 20, 220 astetta. Noin. Niin nyt me nähdään, että se on 0,0968, eli 9 sadasosa milliä on se reikä paisuu siinä. Ja tämä on nyt lähtee siitä, että sen halkaisija oli se 44 milliä ja että se lämpölaajenemiskerroin on noin 10 ppm. Raudalla se on harvoin alle 10. Seosmetalleillakaan, siellä on joitakin, jotain hemmetin invaria tai jotain, joissa se on, mutta tämä nyt tuskin on mitään invar. Tämä on varmaan ihan tavallista rautaa. Ja silloin voidaan lähteä siitä, että se lämpölaajenemiskerroin on se 10 ppm, jolloin tuo voisi pitää paikkansa. Eli 9 sadasosaa on semmoinen turvallinen arvo. No, kokemuksesta mä tiedän kuitenkin sen, että näiden kanssa ollaan tosi tarkkana silleen, että jos mä vedän sen niin tiukille ja tarkalle, että se on just tuo, kyllä mä sen pystyn tekemään. Mutta siitä seuraa se, että siinä ei tarvitse olla paljon kartioa. Se jo heti saattaa jysähtää jostain päästä. Siinä ei tarvitse olla paljonkaan heittoa tosiaankaan missään kohtaa. Se on heti jumissa. Ja tämmöinen, jos ei se lämpösovitus mene perille kerrasta, niin se on oikeasti ihan pirullinen tehdä. Okei. No sitten se oli vielä sellaisia juttuja, että se täytyy mennä tiettyyn syvyyteen tuonne reikään. No se on helppo järjestää. Sinne tehdään kynnys sinne perille. Eli sitä ei porata läpi asti, vaan siihen laitetaan kynnys jollakin kohtaa, mihin tuo sitten tökkää. Sitten vielä semmoinen asia, että tähän tarvitaan tuo samankokoinen reikä tähän sisälle. No, sitä ei todellakaan kannata lähteä tekemään nyt ensin. Tässä on nyt semmoinen, että jos mä poraan tämän valmiiksi sen sisäreiän tähän, niin me ollaan kusessa sen takia, että sen lämpömassa on niin pieni, että kun mä rupean laittamaan sinne, se kuumenee todella nopeasti. Siis ihan luokkaa 1/4 sekunnissa. Eli 20 sekuntia se on jo lämmennyt niin paljon, että se rupeaa harittaa kiinni. Sen takia on parempi pitää se tämmöisenä klönttinä ensin ja sitten porata sen jälkeen, kun se on sinne reikään saatu. Silloin se menee sinne reikään eikä meinaa. Sitten nämä materiaalithan on vähän erilaisia. Tämä on mokkia ja tämä on sitten mitä sitten onkaan. Kauhean kovaa se ei ollut. Mä jo tästä viilailin vähän. Tässä on jossain vaan viilaillut tätä ja se oli ihan tossa noin näkyy olevan mun viilausjäljet. Ja se oli ihan pehmosta tavaraa on, että ei mitään hämminkiä. Eli siis ennen kuin me porataan tämä, niin se pitää olla tuolla reijässä. Koska muuten tämä ei siinä käy hyvin nopeasti semmoinen vahinko, että se jää puoleen väliin. Ja tämmöinen kun jää puoleen väliin, niin siinä ei paljon auta maamelaulukaan. Se on vaan sitten katkaistava siitä, pistettävä poikki ja kairattava ulos sieltä. Se ei millään muulla sieltä enää tule. Ei edes prässillä. Jos se on luokkaa 500 millin krymppi, niin se alkaa jo olla sen verran tiukka juttu, että pysyy kyllä hyvin. No vielä tässä on sitten työjärjestyksessä. Tämä oli jo heti vaikuttaa työjärjestykseen. Eli sitä ei pidä porata ennen kuin se on tuolla sisällä, okei. Sitten tähän päähän siis tähän tulee, tämä on moduuli 2,5, tämä hammasratas 20 hampainen tulee tähän päähän. Ja sitä ei taas sitten kannata tehdä. Se kannattaa tehdä ennen kuin se työnnetään tuonne reikään. Eli tässä menee se työjärjestys niin, että ensin tämä saadaan kiinni tuonne sorviin tästä ja laitetaan nelileuka pakkaan se niin, että tämä saadaan oikaistua, siis kellotettua suoraan sinne. Täällä on kyllä tämmöinen keskireikä. Saa nähdä, miten keskellä se on. No, siinä on se hyvä puoli, että kun mä saan tämän pylkkää tuolta puolelta kiinni, niin mä saan tästä kellotettua kartiot pois.
Pylkällä pystyy helpostikin tekemään. Ja ainahan tuossa sormeissa on vähän pientä virhettä niin, että sen kartion saa pois siitä ihan oikeasti helposti. Okei. Eli ekana tämä vedetään, nyt tämä ehkä kannattaa tämä, no 44 milliä tai laittaa tästä 44,05. Eli 500 yli 4 milliä. Okei. Ja no, toisaalta on ehkä parempi, että laitetaan tämä niin kuin tasan 44, koska dokumentti sanoo, että se on 44 milliä. Laitetaan tämä 44. Siihen liittyy jotain, että tästä pitää rattainen pystyä pyörimään tällä kohtaa. Siis tässä alkuperäisessä tällä kohtaa on pyörinyt jotain, ja tässä näkyykin, tässä on jotakin pieniä jälkiä. Niin, että sen ehkä on syytä olla se tasan se 44 tämä ulkosyrjä. Okei, tehdään niin. Jolloin tuosta tehdään sitten vähän ahdas, eli se on 39,95 milliä. Mä teen tähän 500 krympi, en sen enempää, jos en lähde ahdehtiin. Jos mä en halua tässä mitään niin kuin draamaa siitä, että se jää puoleen väliin, se pilaa mun päivän. Yes. No, eli kun se on saatu, niin sen jälkeen me mennään jyrsimelle ja tehdään ne hampaat tuohon. Tää voi pitää muutenkin, tässä nämä, siis, ei, kyllä tää on ihan valitettavasti, nämä on suorat nämä syrjät täältä. Täällä on vähän jotain pientä, no en mä tiedä. Pitäisiköhän niihin tehdä jotain pientä viistettä noihin kärkiin. Täältä tulee ilmeisesti ratas täältä sivusta näin tälleen. Täällä ei ole, tää on ihan suora täältä. Täältä se on niinku ihan selkeästi kiillottunut jotenkin, eli täältä tulee ratas, jolloin mä ehkä laitan pikkasen sisäpuolen nurkkaa viistän. Tein pienen viisteen siihen. No, joo, mutta kuitenkin ekana vaihdetaan nelileukapaakkasorvi. Tätä ei enää, mä jo mittasin, että riittääkö mun 3 leukapakan tarkkuus, no ei riitä. Eli siinä oli heti suorilta, niin kun tämä laittoi kiinni, niin tämä pinta heitti 600. No ei se niin paljon heittänyt, mutta liikaa, ehdottomasti liikaa. Eli joo, se meni pakan vaihtoon nyt sitten. No niin, tässä nyt on vähän tapahtunut kaikkea kivaa. Eli tämä pakka mä vaihdoin tähän tämmöisen nelileukapakan. Sitten mä kellotin tämän tarkasti. Se on 100 millin tarkkuudella paikallaan. Eli niin tarkasti kuin mä sen nyt sain. Ja tuo keskireikä nyt säkällä oli ihan kohdallaan, että tämä ei heittänyt sieltäkään sitten, mikä on hyvä. No, tässä on nyt sitten, tämä olisi tarkoitus saada nyt tarkasti 44 milliseksi tämä halkaisija. Niinköhän se oli. Joo. Ja se on tällä hetkellä 44,43 milliä. Ja tässä on sellainen terä, jossa on hyvin pieni nirkko. Tuolla ei voi vetää edes sitä ei todellakaan voi. Ja pinnan laatukin tulisi ihmeellinen. Se työntäisi pursetta edellään, jos mä vetäisin sillä esimerkiksi 0,3 milliä, niin se rupeaa työntää pursetta edellään. Siinä on niin pieni nirkko. Toisaalta se on hyvä siinä mielessä, että nyt kun sillä vetää sitten niitä 0,1 millin kerroksia, niin siinä on hyvin pienet nuo työstövoimat. Ja sen seurauksena tämä onkin nyt niin, että tämä on, tässä ei ole kartio ollenkaan, ainakaan mitä mä pystyn mittaamaan. Eli sehän on hirmu hyvä juttu. Joo. Sitten täällä on täällä alla, jota ei valitettavasti näe täällä alla. Täällä on tämän kelkan pysäytin. Eli se pysähtyy juuri sopivasti tuohon reunalle. Ja se on tämän sorvin hieno feature, että se pystyy laittamaan. Ja itse asiassa varsin tarkastikin laittamaan niin, että se pysähtyy just siihen, mihin haluaa sen pysähtyä.
siis ihan 100 millin tarkkuudella oikealle paikalle, ja se pysähtyy aina siihen ja toistaa itteensä. Samoin, no, joo, eli nyt mä yritän ottaa tästä pinnasta 0,13 milliä pois. Niin, että mä saan ne tasakymmenesosa milleille nämä, eli 1,3, siinä olisi 0,1, toi olisi 2,5, olisi varmaan, toi on aika lähellä sitä 3, mä luulen. Joo, ja sit mä kyllä käytän tässä vähän leikkuöljyäkin. En tiedä onko se tarpeen, mutta ainakin se säälii vähän tuota terää sitten. Ja kierroksia tässä on tällä hetkellä 600. Mä mielellään kiertäisin tätä paljon lujempaa, mutta kun tää pakka on tämmönen, en mä uskalla vetää tätä jotain 2000 kierrosta. Tää on kuitenkin valurautaa ja tää jos räjähtää, niin kiitti vaan, niin sanotusti. Joten ei räjäytetä sitä. Vedetään 600 kierroksella ja syöttöä tässä on kanssa aika kohtuullisesti 0,078 milliä per kierros. Se on ihan okei. Ja sillä syntyy tämmöinen jälki, kun tässä nyt on. Tää on ihan hyvä ja itse asiassa mä pyrin siihen, että mä en siihen santapaperia tarjoa sitten missään vaiheessa. Se ei kuulu mun tapoihin jossain mielessä. Sen takia, että siihen hautautuu sitten niitä santapaperihitusia ja ties mitä. Ja ei, parempi näin. Ja otetaan nyt sitten tämä kierros ja mitataan sen jälkeen, mitä me saatiin aikaiseksi. Katsotaan nyt kuinka meidän käy. Laitetaan vähän öljyt siihen. No johan nyt markkinoilla. Siinä. Sitten syöttö päälle. Ja sitten mennään. Se menee aika hitaasti. Valitettavasti. Ja niin kuin huomasitte, niin se ei raapinut takaisin tulossa yhtään. Se tarkoittaa juuri, siis se raapii, jos siinä on ollut kovat teräpaineet. Mutta tässä nyt ei ole. Ne on itse asiassa tosi onpa se öljyinen. Hiton öljyinen onkin. Vähän vinkuu mokoma. No, katsotaan nyt sitten. Paljon me saatiin tänne tätä. Se pitäisi olla 44,3. Pitäisi. Lukko on tuosta. Joo, no. 44,3. En mä tiedä kuinka tarkasti tuo on, mutta mun mielestä mahdollisesti sadossa no 5 mikronia alle. Joo, katsotaan täältä sitten. Täällä pitäisi olla yhtä lailla. No, siellä on pikkasen enemmän. Se on pikkasen. Siinä on ehkä 1/100 kartio nyt. Se on ihan okei.
Tässä on nimittäin semmoinen juttu, että tämä pää, tämähän menee niin kuin sinne lämpösovitukseen, niin kuin tämä pää edellä painetaan sisään. Ja ei ole ollenkaan paha idea laittaa tähän jotain tämmöistä 5 milliä sellaista aluetta tähän päähän, joka ei ole krymppisovituksella, vaan se on niin kuin liukuva sovitus, varsinkin silloin kun on lämpöisiä. Tai ainakin, että se krymppisovitus ei ole niin tiukka tältä päästä. Silloin se on helpompi pudottaa suoraan sinne. Kun sen sijaan, jos se on niin kuin heti tältä päästä rupeaa olemaan niin kuin ahdas, niin se on huomattavasti paljon vaikeampaa. Eli tähän mä teen nyt ihan pienen ohennuksen tuohon päähän. 5 milliä siitä päästä. Se helpottaa sitä mun krymppihommaa myöhemmin. Mutta mitenköhän tää oli? Mun täytyy katsoa nyt, että mä vedä siihen liikaa. Se nimittäin on sellainen juttu, että nyt täytyy vähän keskittyä. Nyt se taitaa olla siinä. Joo. Joo, niinpä se onkin. No niin, eli tässä on sellainen juju, että tosiaan siitä mä otan 500 milliä pois tästä ihan tästä päästä. Niin tosiaan se putoaa suoraan silloin, se niin kuin oikaisee sen, kun sitä laitetaan paikalle. Jos siinä ei ole sitä, niin sitten sitä joutuu vähän arvailemaan, että mihin asentoon se pitäisi laittaa. Mutta nyt silloin kun se tietty semmoinen mukava väljyys, mutta sitä ei paranna olla liikaa. Jos on liikaa, niin se ei auta mitään. Se pitää olla just sopiva. Eli tässä tapauksessa, kun mä kuvittelin 700 krymppiä tähän ehkä, niin silloin me joudutaan, tässä jos tässä on 5 otettu pois tästä päästä, niin siinä on just sopivan mukava semmoinen. Eli otetaanpa siitä päästä, ihan siitä päästä 500 milliä pois. Eikä kauhean pitkää matkaa tarvitse ottaa, että tuosta kun lähdetään, niin tuosta kohtaa. Ja tämähän on tosiaan niin pieni tää nirkko, että tällä voi sen 500 ottaa tosiaan siitä. Lähtee kuukaus 500, 4 milliä. Tuo riittää. Nyt jos mä tuosta mittaan tuon, niin se on varmasti just hyvä. Katsotaan. Pitäisi olla aika lähellä ainakin. Tämä pitäisi olla pikkasen alle 44. No niin. Siis 500 alle. Aivan. Yes. Eli tää on nyt periaatteessa tää sorvaus tehty ja valmis. Täällä on tää rattaan reuna, jota mä ajattelin, että mä teen 5T tähän jo nyt, mutta en muuten tee. Tässä on nyt semmoinen juttu, että sitten kun sen jyrsii siihen sen hammasrattaan, niin siihen tulee aivan mielettömät purseet. Ja ne purseet on ihan hyvä niin kuin ottaa sormissa sitten lopulta pois. Ja ne on oikeasti niin kuin, no, kyllä siihen löytyy yksi semmoinen suomenkielinen sana, jota mä en nyt sano. Eli siihen on niin kuin, mä jätän sen nyt tekemättä. No, seuraavaksi sitten porataan toista vähän. Toiseen kappaleeseen tämä mentävä reikä. No niin, nyt tässä on vähän erinäköinen vehje. Eli tää pitäisi nyt täältä päästä sitten tehdä, se krymppisovituksen kokoinen reikä siihen, joka on sitten ikään kuin 43,93, mahdollisesti jopa 95, ei kuitenkaan ehkä sen enempää enää. Ja tää nyt pitäisi saada suoraan tähän. Se ei ole ihan, mä oon sen laittanut suurin piirtein keskelle. Mutta tässä on oleellista, että tää saadaan painettua tiukasti näitä leukoja vasten tuonne taakke. Ja siihen mä käytän pylkkää. Eli nyt mä laitan tämän pylkän tähän näin. Ja lukitten sen siihen ja painan tällä pylkällä sitä pakkaa vasten.
Ja tämä homma ideahan on siinä, että nyt kun mä löysään noita leukoja vähän, niin se sitten menee perille sinne. Ja mä joudun toden totta löysäämään vähän näitä ihan sen takia, että mä haluan laittaa tänne väleihin pienet kuparipalat. Näin. Mä en halua vahingoittaa tätä. Katsotaan nyt, että se on riittävän kireellä tosiaankin. Siinä on ensimmäinen. Siinä on sitten toinen. Katsotaan löytyykö mulla on täällä laatikollinen näitä kuparipaloja. Tää on ihan kupariputkesta otettu pala ja litistetty se tommoseksi. Noin. Nää on hemmetin hyviä tähän hommaan. Noin. Seuraava. Toipilas. Löytyisikö sieltä? On ne nyt mukavassa olevina hakusessa. Siinä on seuraava. Joo, tässä huomaa nyt, kun se on vähän... Nämä leuat on vähän tahmeet, tietenkin. Koska se painaa. Ne ei... todellakaan luista siinä. Okei, no nyt meillä on kuparipalat joka välissä. Ja se on painettu leukaa vasten tiukasti. Mä voin ottaa tämän pois täältä nyt sitten. Tämän palasen. Se nimittäin se pitää kellottaa tuolta sisältä. Sitä ei voi kellottaa mistään ulkopintoista. Se täytyy tuolta sisältä kellottaa. Mä voin ulkopintaa, mutta tän on joku tehnyt tähän. Mä voin katsoa, että onko se suorassa siitäkin, noin niin kuin ensi alkuun. Että menikö se suoraan vai eikö se mennyt suoraan. Ja nythän tässä täytyy sitten varoa sitä, että mä löysään liikaa sitä niin, että se pysyy kans siellä takana. Okei. Mitataan ensin toi pinta tosta noin ihan vaan huvikseen. Katsotaan. No, on se aika kohtuullisen suora. Se ei muuten ole täysin suora ja se on tietysti vähän kurja juttu. Katsotaan tuolta. Jos mä saisin tuolta se kans mitattua tuosta. No, siinä on 100% verran heitto. Tuolla. Paljon vähemmän mitä tuossa päässä oli. Ahaa. Kun joku on katkaissut tän, niin eipä mennytkään suoraan sorviin tämä silloin. Aha. Okei. Seuraavaksi sitten mä asentelen tän niin, että tää on... Sori, te ette näe tätä mittaria nyt oikeastaan ollenkaan. Mä yritän saada sen sinne pohjalle. Noin. Saa nähdä onnistuinko. No en. Nyt se taitaa olla. Joo, nyt se on. Okei, nyt sitten vaan ruvetaan. Eli nyt se on niinku ylhäällä näin, niin tätä pitää kiristää. Ja mä aina kiristän ensin. Koska mä en halua, että se muljahtaa ulos sieltä ja sitten hyvin varovasti löysään. Takaisin kiristystä. Löysäystä. Eli hyvin varovasti. Eli mä en missään vaiheessa laske sitä irti enää. Tuolla on muuten jokin peräti millin sisällä. Okei. Katsotaan nyt sitten, missä meillä on näitä. Mikä on kaiken korkein paikka. Tossa on kaiken korkein paikka. Sitä vähän kiristellään. Noin. Sitten täältä vähän löysätään. Ton verran. Kiristetään. Löysätään. Se menee hissun paikalleen sitten tällä tavalla. No niin. Nyt ollaan jo 10 millin säteellä. Eli toi on korkealla.
3/100 nyt. Sitten se kaiken korkein paikka nyt on tuo. Joo. Toi on matala, toi on siis korkea. Taisi mennä pelkästään tota kiristämällä tuo. Menikin. 2/100. No, nämä viimeiset sataset on hankalia aina. Toi on alhaalla, toi on ylhäällä. Mä haluan, että tää on kunnolla kiinni tässä meinaan. No niin, nyt se on kuulkaas. Se on 100 päässä. Nyt mä luulen niin, että mä kiristän. Se on itse asiassa alle 100. Mä vedän nää kaikki nyt kunnolla kiinni. Ja tämän takia mä laitan ne kuparipalat sinne, kun mä haluan noita hampaapäitä murjoa. Toi on vähän alhaalla, toi on vähän ylhäällä. Tätä joutuu kiristämään. No niin. Yes. Ja nyt sekataan sitten se pinta uudelleen. Eli katsotaan toi nyt ensin. Siinä on 2/100 heittoa. Toi on varmaan ihan tuo pinta niin täysin nollilla, mä luulen. Siinä on pursetta tai jotain niin paljon. Tää on oikein hyvä itse asiassa. Tää on helkkari hyvä. Yes. Tää oli tässä. Se on kiinni. Sitten. Seuraavaksi pitäisi määritellä se, että miten syvälle pitää leikata. Tässä on niin, että tämä kokonaismitan pitää olla 155 milliä. Ja toi, no mä oon tietenkin tähän pötköön kirjoittanut. Tämän mitta on 117,5. Dokumentissa lukee 117,8, mutta on kyllä 117,5. Mä mittasin sen parillakin eri tavalla ja kaikki antoi ton saman tuloksen. Ja tämän korkeus on 83 milliä. Okei. Sitten otetaan kuuluisa laskin. Katsotaan kuinka syvä tuosta reiästä pitää tehdä. Eli siis 117,5 plus 83 on, katoahan, 200,5. Kuinka se nyt silleen? Nyt kun siitä sitten vähennetään 155 milliä miinus 155 on 45,5 milliä. No se. Sellainen siihen sitten. 45,5 milliä. Se on sen verran sen voi tehdä kyllä tällä. Tää tekee paremman. Tähän täytyy vaihtaa ilmeisesti toi insertti. Onks mulla toista, joka on vielä paksumpi kuin tuo? Ei oo. Täällä on kaikenlaisia, mutta tuossa on yksi, joka on mielenkiintoisen näköinen. Mä tiedän, että toi tekee hyvän jäljen, mutta siihen täytyy vaihtaa insertti, toi on vääränlainen. Se on sellainen, joka leikkaa paluureissulla. Ja mä en halua mitään paluureissuleikkauksia tehdä. Eli hetkinen, mitä se oli? 45,5 vai? Kai se on mulla vielä laskimessa. No ei tietenkään. Voi ei. Siis 200,5. 5 miinus 155. 45,5, joo. Täytyy kirjoittaa se tähän mun muistikirjaan. 45,5. Noin. Eli se tarkoittaa siis sitä, että tämän pitää mennä 45,5
milliä tonne sisään. Sitä se tarkoittaa. Joo, okei. Tuo insertti pitää vaihtaa. Mä laitan siihen samanlaisen, mikä tuossa äskenkin oli. Se oli helkkarin hyvä. Hyvä noin. Katsotaan, mulla täällä jossain pitäisi olla. Tuossa on. Katsotaan, onko tässä hyvä kuntoinen vehi. No, vähän kyllä sen näköinen, että mä en sitä siihen taida laittaa. Jaha. Nää on. Okei. Mä tässä näitä puuhastelen nyt, mä yritän. Hei, mä pääsin tästä näkemään, mitä mä oikein täällä puuhastelen. No niin. Elikkä tästä mä otan tän insertin irti nyt ensin. Tää on siis vääränlainen. Näissä inserteissä sitten näitähän ei pidä mennä ruuvaamaan niin kuin hampaat irvessä. Joo, ja tää on just semmonen. Mä laitan kuvan tästä insertistä, minkälainen tää on. Se on täysin väärä tähän hommaan. Täytyy katsoa, mulla on täällä jossain laatikollinen. Missä mulla on nää vähän käytetyt. Mulla on semmonenkin laatikko täällä, kun vähän käytettyjä inserttejä. Missä helkkarissa nää tämmöset on? Onks noin niitä? No ei. Jossain mulla on vähän käytettyjä. Nyt löytyy vähän käytettyjä. Yes. Ja sitten otetaan, ei toi, vaan tämä. Tässä on mulla noita samoja. Täytyy katsoa täältä. Tossa on yksi sellainen, missä on todella tiukka se nirkko. Jep. Sillä saa hyvän pinnan. Se on just niinku aika tärkeää tässä. Mä en halua. Ja sillä voi ottaa hyvin ohuita kerroksia myöskin. Ja tämähän on tietysti mukava, jos se putoo tonne. Sen jälkeen poistuu tästä todellisuudesta tämä insertti, kun se putoaa tuonne. Yes. No niin. Ja sitten meidän täytyy katsoa että kuinka paljon mä laitan sen ulkonovaan siihen. 45,5 oli tää syväys, eli pistetään siihen, onko 60 milliä liikaa? No on. Ei meidän tarvita niin paljon. Mun mielestä kyllä siihen muuten tarvii varmaan 55 milliä ainakin. Katsotaan. Siis 55 milliä ulkonemaa. Tää on ihan oleellinen, että sitä on riittävästi muuten. No se on suurin piirtein siinä. Okei, ja kas kummaa se on vielä edelleenkin niinku ihan koko mitalta kiinni tässä. Tää on semmonen keskijäreä, mulle siis keskijäreä. Varmaan monelle teistä niin toi on niinku ihan hento. Okei. Nyt tässä pitää sitten se syvyys asettaa. Ja tää on tietysti laitettava kiinni tähän kunnolla. Ja tää on nyt sitten se jännä homma. Elikkä pylkkää ei kyllä enää tarvitse. Tätä vois vähän. No joo. Mä otan tän kärjen pois tästä. Tää on vähän tiellä. No niin, eli tässä niin tuosta pinnasta mennään sisään päin 45,5 milliä. No niin, okei. Siis se, miten mä tän teen,
ensinnäkin mä lukin, katsotaan nyt, mä laitan vielä tämän huippukelkan niin kuin silleen, että se on tasan täältä, että se on mahdollisimman tukeva. Sitten hyvin varovasti, tarvitaan jo vähän laseja, että näkee jotakin. Hyvin varovasti mä kosketan tuota pintaa, mutta se on varovasti. Sen jälkeen mulla on täällä kulkuri. Sen mä laitan nollille. Kas niin. Ja sen jälkeen avataan tämä. Se on aika lujassa oli. Ja otetaan vähän takaisinpäin. Ja sen jälkeen tätä siirretään 45,5 milliä. 10, 20, 30, 40, 5, 5,5. Se olisi niinku siinä. Joo. Okei. Sen jälkeen mä otan tämän täältä, tän ja nappaan tän kiinni tähän. Ja se pysähtyy täsmälleen tuohon kohdalle sitten. Yeah. Okei. Miltäs tää näyttää? Ihan se näyttää peräti suoraan. No nyt siitä pitää sitten ruveta. Otetaan se ensin hyvin varovasti. Tää nopeuskin taitaa olla aika hyvä. Voi olla, että ei kun tää on ihan hyvä. Mä yritän saada se. Tässä on toinenkin konsti muuten sitten, kun yrittää hirmu herkästi tulla takaisin. Sä voi kiertää ihan niin, että se tuntee tässä, kun se käy kiinni siihen. Nyt se on sitä se vasten. Mä voin nyt vähän pakittaa täältä. Niin nyt mä tiedän, että se on ihan kohta heti siinä. Eli tästä. Noin. Se on siinä. Ja täällä on syöttöjä tolla tavalla. Syöttöjä on tällä hetkellä 0,076 per rundi. No. Siitä vaan nyt sitten. Otetaan ekana, katsotaan mitä tapahtuu, jos mä otan sieltä. Niin, ja tää on muuten sitten. Nyt täytyykin muuten katsoa, että. Tää on tää backslash, että se on oikein päin. On. Luojan kiitos. Eli otetaan 0,25 milliä ekana. Katsotaan mitä syöttää oikeaan suuntaan. Ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. 0,25. Ja nythän tää pysähtyy sitten sinne just oikealle kohdalle siellä takana. Ja tää on 0,25 milliä. Joo. Se on siellä perässä. Ja tietysti se lähtee liikkumaan, kun sinne ei ole yhtään syöttöä. Ja vitjetti tuli muuten hyvä pinta sinne. Ei tääkään ihan pehmeätä tavaraa kyllä oo. Nyt mä mittaan sen. Onko? Jee, hyvä. Nää on usein silleen, että nää on niinku aivan liian väliä tähän. Silloin kun ne sattuu olemaan jollain rajalla, niin ne on ikäviä. Ja tää tapahtuu niin, mä teen tää aina niin, että mä laitan sen sinne. Ja niin kuin huomaatte, niin mä annan sen olla tossa noin. Eli se on nyt niiden jousien varassa. Sitten mä painan täältä päältä hiljaa sitä alas ja se putoo niinku pois sieltä. Okei, tässä on nyt se mitta. Ja nyt kun käytetään tätä samaa mikrometriä, niin me saadaan ne tulokset ihan, no on tässä jonkun verran näköjään vielä pitää. Joo, ja mikrometreistä sitten kanssa se, että miten tämä kierretään täältä, se voi kiertää tosta, mutta nopein tapa on tätä hihaa vasten, niin kuin tällä tavalla näin. Ja okei.
kun mä katson tuon kameran tuolta, että mä joudun vähän, sori, tää tärisee tää kuva teillä siellä. No niin, nyt mä tiedän missä kohtaa sitä ollaan. Eli mä teen aina niin, että mä pidän täältä alhaalta tätä niin kuin paikallaan kahdella sormella näin tätä täällä ja sit mä säädän tästä päältä ja heputtelen tuossa päällä niin kauan aikaa, että se ei suinkaan purista sitä, vaan hipasee. Se tuntee sitten, kun se noniin, nyt se hipasee. Se on siinä. Ja nyt tää olisi niin paljon kuin, eli tää on 25, 30, 35,25 on tällä hetkellä. Se mitta. 35,25. Meillä on jonkun verran tultavaa sieltä kyllä. No, 0,25 milliä kerrallaan. Eipä siinä mitään. Sitten mennään. Mä en tiedä, pitäisikö tähän laittaa jotain leikkuöljyä. En tiedä. Nyt se pitäisi olla paljon miellyttävämpi ääni. Ja onkin. Johtuu siitä, että siinä oli äsken semmoista niinku korroosio siinä pinnassa. Nyt ei oo. Se on pelkkä metalli. Jaha, no niin, tässä on pikkasen virrannut vettä siltojen alla. Eli tässä nyt on tapahtunut se, että tää on nyt tää aukko on, tää halkasia, sisähalkasia on nyt, mitä se nyt on? 43,63. Eli tämä tarkoittaa siis sitä, että se tavoitemittahan on 43,93. Eli vielä 30 milliä tuosta pois. Ja mä en todellakaan ota sitä kaikkea kerrasta. Tämä materiaali on jollain tavoin muuttunut tässä matkan varrella. Se on kovettunut, siitä on tullut kovempaa. Mitä lähemmäs tätä ulkopintaa on tultu, niin sen kovempaa se on. Ja se on aiheuttanut tietynlaisia ilmiöitä. Joo, eli muun muassa se, että siihen on ruvennut kasvamaan nuo teräpaineet. Ja sitten pikkasen oli jossain vaiheessa ongelmia resonanssien kanssa, se väreili ja niin edelleen. No, mä nyt päädyin tähän, että mä otan sitä nyt 10 kerrallaan, 10 millin kerrallaan pois. Siitä lähtisi nyt seuraava 10 sitten menemään. Ja sinne on syytä laittaa leikkuöljyä. Se on uskomaton juttu, että se sen vaatii, mutta näinhän se on. Sitten vaan menossa. Katsotaan mitä tää tekee. Se on aika hiljainen nyt. Pitäisi.
on siinä ja nythän se on tietysti irti tosta seinämästä ja takareuna on hemmetin siisti. Okei. No, mitataan se nyt, vaikka kyllä tuntuu niin jotenkin turhalta. Nimittäin, jos siinä on joku virhe nyt, niin mitäs sille sitten voi tehdä? Se on pirun terävä tuolta se takareuna. Kyllä nyt siinä ei ole minkäännäköisiä raateja. Joo, hyvä. Sitten katsotaan mikä tää on. Tuliko meille susi vai suuri jänis? Ja kaikki ei suomenkielisesti ihmetetä mitään kummaa. Susia ja suuria jäniksiä. Tämä pitäisi siis olla nyt 43,93. Se on 43,93. Tällä mittauksella. Seuraava mittaus. Mä uskon, että se siitä enää mihinkään muuttuu. Ei, se ei muuttunut, se on siinä. Eli nythän on se tilanne, että toi kappale, tämä, tännehän jätettiin tänne päähän se. Mä laitoin vähän kapeammaksi tämän. Mutta sen ei siltikään vielä pitäisi mennä tonne nyt. Tai se on hyvin hollilla, että meneekö vai ei. Se on joo, hyvin hollilla on. Ei, kyllä se sinne menisi, jos mä sen väkisellä nyt tunkisin. Siinä on nyt se 2/100 ton vois kyllä ton nurkan nyt. Otanko mä sen tällä? Otetaan se tällä. Menee sitten kas helpommin, kun siinä ei ole semmoista terävää pursetta, joka estää sen menemisen. Niinhän siinä käy tietysti, että se taittuu se purse sinne sisälle ja estää sen menemisen. Se on nimittäin kyllä siinä vaiheessa, kun tämä laitetaan sitten kasaan, eli tämä työnnetään, niin silloin tämä on kylmä ja tämä on kuuma. Niin. Joo. Kyllä se sinne menee. Joo, okei. Tästäkin voisi katsoa sitten, mä voisin ehkä pyöräyttää tässä vähän jotain pientä, ettei tuossa nurkassa vaan ole jotakin. Se nimittäin kaikki tommoset niin on silloin, kun se on semmoinen lämpösovitus, ja tälleen kotioloissa kun tekee, niin kun ei ole mitään, mullakaan ei ole mitään hydraulista prässiä, niin sen pitää oikeasti niin kuin vaan pudota sinne. No eihän se putoa sinne, kyllä se joutuu vähän auttamaan, että tää on sen verran tiukka kuitenkin. Mutta joo, se on. Alkaisi olla sitä vailla, että periaatteessa tälle ei enää tehdä mitään, niin mä muistasin. Joo, se on siinä. Se on valmis. Se on valmis. Et se seuraava juttu, mitä tälle tapahtuu, on se, että se pistetään meidän leiviuuniin. Ja alumiinifoliossa leivinuuni. Ja kun mulla on kyllä tuossa on toi niinku lämpökäsittelyuuni, mutta tää ei mahdu sinne, tää on liian iso. Ja sitten toisaalta kosanilla, jos tätä lähtee lämmittämään, niin mä en oikein viiti tehdä sitä, koska siinä on se, että se lämpö ei ole tarkka. Leiviuunissa on kuitenkin ihan kohtuullisen tarkka lämpö. Et meilläkin menee 300 tuo leiviuuni, niin joku 250 astetta lämpöä tälle. Se ei vielä murra siinä, jos siinä on jotakin karkasua, niin se ei vielä murra sitä. Mutta eli se ei pehmene siellä. Mutta se on kuitenkin, että se on riittävän lämmin, että se mahtuu sitten se kylvennetty kappale tuonne sisälle. Selvä. No, nyt seuraava operaatio tapahtuukin sitten tuossa jyrsimellä, me ruvetaan tekemään ratasta.
Jep. No, tässä on nyt tää Jyrsin pöytä nyt sitten, eli joo, mä laitoin tähän tämän jakopään ja sitten mä laitoin tämän vaakajyrsintä asentoon, eli nyt tää on niinku supertukeva nyt. Eli tätä moduli 2 tai moduli 2,5, niin tämmöistä voi tehdä ihan niinku täyden hampaan syvyyttä tässä. Tämä ei hennossa jyrsimessä onnistu ollenkaan. Siis tämä hammasväli on jo sellainen, että jos on joku kiinalainen porajyrsinkone, niin ei tarvitse kyllä tehdä. Se jyrisee, tai sitten täytyy tehdä muoviin ne rattaat. Mutta ei ainakaan tämmöiseen mokkiin, ei ihan turha edes kuvitella. Okei, no ei nyt haukuta enempää kiinalaisia. Nehän on harrastelijoiden unelmakoneita, koska ne ei maksa mitään. Ihan oikeesti. Mullakin on tässä kiinalaista vaikka millä mitalla. Tää on kiinalainen pylkkä, kiinalainen jakopää, kiinalainen pakka. Hyvä sylkys toi Casio on kiinalainen laskin. Mä en ole ihan varma, mutta mä oon melko varma, että se on tehty Kiinassa. Joo, no toisaalta tää on bulgaarialainen tää termi. Okei. No, katsotaan nyt mitä kaikkea hammasrattaiden tekeminen tarvii. No niin kuin ensinnäkin, mitä laitteistoa siihen tarvitaan. Jakopää on hyvä olla. Jonkinlainen jakopää. Tässä tapauksessa, jos tekee rattaita enemmänkin, niin tämmöinen yksinkertainen jakopää on oikein hyvä olemassa. Tällä tekee mun käsittääkseni jonnekin liikkeelle 100 hammasta kaikki saa tehtyä. 0-100. No ei nyt 0. Ne lähtee muuten sitten jostain 7 hammasta, taitaa olla jo melko hankala tehtävä tälläkin. Se ei joudu jakopäästä, vaan siitä, että se vaan muuten on hankala. Sitten jakopää tarvitaan, sitten tarvitaan siihen liittyvä pylkkä tai joku, mihin sen saa sitten sen kappaleen hyvin tuettua kiinni. Pylkkä tulee yleensä, tällaisen jakopään mukana tulee jonkinlainen pylkkä. Sitten tarvitaan jyrsinkone, okei, mutta sitten tarvitaan tää kiekko, tää jyrsi. Ja näitä me eurooppalaiset täällä puhumme modulijärjestelmästä, eli hammasrattaat on modulijärjestelmän mukaisia. Mä palaan siihen kohta, mutta mulla on näitä itselläni puolikas moduuli, kokonainen, taisi olla muistaakseni 2 ja sitten on tää 2,5. Ja nämä kiekkojyrsimet, nämä hammasrattaiden jyrsimet, niin nämä tulee semmoisissa 8 kiekon satseissa. Ja syy moiseen on se, mulla on tässä kirja, näkyyköhän tää jotenkin, näkyy, tossa niin kuin huomaatte, on hampaan profiili, tuossa noin. Niin se hampaan profiili muuttuu, kun niiden hampaiden lukumäärä harvenee tai kun se hammaskehä pienenee tai kasvaa, niin se hampaiden profiili muuttuu. Ja sen takia tarvitaan 8 erilaista kiekkoa, jossa on, tuossa on ne mun kiekot, tai ne mun kiekot, mutta siis nämä kiekot numerot. Tämä on eurooppalainen numerointi, tämä mikä tässä on. Siinä on sitten, eli että mikä hammaslukuväli milläkin kiekolla. Eli esimerkiksi jos pitäisi tehdä semmoinen kiekko, jos on 64 hammasta, niin se tehdään kiekolla numero 7. Tai jos tehdään joku, missä on vaikka 15 hammasta, niin se tehdään kiekolla 2. Eli joo, tää on niinku, tämän takia niin tarvitaan 8. No, toi on nyt sitten, kun me tehdään 20 ratasta, niin sehän nyt 20 hampaiden ratas, niin se on tietenkin kiekko numero 3 siellä. No, seuraavaksi tarvitaan siis kiekko. Sitten tarvii joku menetelmä, jolla kellottaa kaikki paikalle ja niin edelleen, mutta niitä nyt yleensä jo on, jos rupeaa. Ja sitten hyvin tärkeä otus, joko laskutikku, mulla on muuten semmonenkin, mutta laskin on kuitenkin nyt vähän parempi. Modulirattaat on kivoja siinä mielessä, että
Näihin ei kamalan paljon liity laskemista. Itse asiassa tässä jos nähdään, pirkkaleita tuolla kirkastoa valo tuolla päällä. No kai se nyt näkyy. Niin tästä voidaan lukea tuo 2,1 jotakin, se luku siinä. Niin se on, mä taidan muuten painaveen ympyröidä nää sitten lähdetään videoon. Okei, eli toi 2,166 niin on hampaan kokonaiskorkeus tuolta ihan alhaalta juuresta ylös asti. Se on tärkeä luku, se täytyy tietää siinä vaiheessa, kun ruvetaan jyrsimään. Nimittäin se on se syvyys, kuinka syvälle sillä jyrsimällä mennään. Mutta nämä mitat on moduuli ykköselle. Aha, okei. Siis moduuli ykkönen, mitä sitten kun on moduuli 2,5? Mitäs sitten? No siinä tapauksessa tämä pitää kertoa 2,5. Ei siinä ole mitään sen kummempaa. Sitten täällä on muun muassa, ootas kun mä kaivan sen tästä esiin. Tossa. Joo, toi se on. Eli tossa on tuo, jossa lukee jotain on moduuli kertaa x plus z plus 2. Z on hampaiden lukumäärä plus 2 on hampaiden lukumäärä plus 2 ja kerrottuna moduulilla. No mitä hemmettiä? No, tää on sitä, että jos nyt meillä on 20 hampainen kiekko ja sitten me halutaan tehdä se moduuli 1 hammasratas, jos on 20 hammasta, niin se tehdään niin, se lasketaan siis se halkaisija sillä tavalla, että otetaan se 20, lisätään siihen 222, ja kun on moduuli 1, niin se kerrotaan yhdellä. Eli siis sellaisen moduuli 1 rattaan, jossa on 20 hammasta, ulkohalkaisija on 22 milliä. Okei, no nyt meillä on siis tämmöinen, joka on moduuli 2,5. Wow. Mä haen täältä vähän työtä mittaa. Tarkistetaan. Juhan sanoi, että siinä on riittävästi, mutta mä en usko. Elikkä siis, siinä on 22, eli 20 plus 2, kertaa 2,5. 55. Eli se pitäisi olla 55 milliä tämä halkaisija tuosta. Jaha. Tää taitaa olla vähän yli. Kyllä se nyt 55 milliltä vaan ryökälle näyttää. Ja. Elikkä, no se on kyllä, joo, no se on moduuli 2 standardin mukainen. Joo, se on siis muuten, se on standardi todellakin. Elikkä, joo. No, sitten tässä on tietysti sellaisia asioita, että kun tätä ruvetaan tekemään, niin sitten pitää tuo jyrsimen, kun tätä jyrsitään, niin se pitää olla täsmälleen keskilinjan yläpuolella. Täsmälleen. Jos se heittää 0,1 milliä johonkin sivuun, niin siitä ei ole vielä mitään ikävää tiedossa. Tai riippuu rattaan koosta, mutta tässä ei nyt ainakaan ole. Ja sitten jos se heittää enemmän, niin sitten tulee sellaisia vinoja niistä hampaista. Ei hyvä. Eli sen takia se olisi kyllä hyvä olla ihan suoraan päällä. Ja sitten semmoinen toinen juttu on se, että kuinka syvään leikataan, niin sehän löytyy tuosta, se on 2,166 kertaa 2,5 tässä tapauksessa. Se on jotain 5 milliä jotakin siitä tulee. Eli sillä tavalla me saadaan kerrasta ne hampaat kuntoon. No, sitten tietysti tässä on syytä olla aika tukevat nämä laitokset sillä tavalla, että kun tämä pyörii tuolta, niin ei mene niinku vipota ja tämä ei saa niinku antaa periksi missään vaiheessa alaspäin. Se voi antaa itse asiassa tuohon suuntaan vähän periksi, mutta katsotaan nyt. Mutta ihan ekana mä nyt
kellottelen tämän paikalleen tähän ja sitä varten mulla on tämmönen komea vehje, millä tää homma hoidetaan. Kunhan mä nyt saan tän tänne. Meneeköhän se? Meni. Täytyy varmaan viedä se ihan tänne asti. Tää on tämmönen... Se voikin jäädä siihen nyt sitten. No. Siitä voi sitten siirrellä jyrsikonetta tuosta tapista vetämällä. Se on sen verran tukeva. Joo. Mä oon sanoutunut täysin irti kaiken näköisistä magneettijalustoista. Mä inhoan niitä ihan oikeasti. Eli sen takia mulla on tämmöisiä laitoksia täällä. Pitäisi tää saada tonne jonnekin lähelle, että mä saan sen kellotettua tuolta. Tää ei ole niin kovin helppoa. No siinä se on varmaan aika hyvä. On sekin. No nyt se sitten voidaan kellottaa siihen, mutta kun tää leuat ei ole vielä kovin lujassa kiinni, tai ne ei ole itse asiassa lujassa ollenkaan. Mä laitan niihin nyt tämmöiset kuparipalat sinne alle. Eli löysetään yksi leuka, laitetaan kuparipala. Siinä alkaa kaikki olla paikallaan. Sitten tämmöistä näin paksua tavaraa ei oikein voi millään sille ilman mitään leikkuöljyä. Mä en oikeastaan leikkuöljyä halua käyttää tässä, joten mä käytän leikkuurasvaa. Rokolin tämmöistä pastaa. Se on oikein hyvä tähän hommaan. Se pysyy hyvin terässä kiinni ja voitelee erinomaisesti. Joo, nyt seuraavaksi sitten me kosketetaan tuota yläreunaa. Tässä tulee taas tämmönen pieni jippo, millä tämän saa tehtyä. Huomaatte varmaan, että mä en ole käyttänyt mittalaitteita vielä oikeastaan ollenkaan. No, mihin hittoon mä tän kipon laitan? Olkoon se tuolla nyt vähän aikaa. Tässä on tämmönen. Tää on periaatteessa toimistopaperia. Joo. Niin muuten, että kuin lujaa tätä pyöritetään. Ei näin lujaa. Joo, täällä onkin liki 600 näköjään. Ei ollut 600, mitä? 150 se oli. Mä kokeilen Toivola aika lähellä. Se olisi nyt 90 kierrosta minuutissa. No, siis tää homman nimi on se, että se paperi laitetaan tonne väliin. Ja nyt tietysti sormia sinne ei laiteta. Mut paperi laitetaan. Sitten ruvetaan nostamaan tätä pöytää. Kuinka paljon siellä on tuon verran. Nostetaan sitä. Se rupeaa jossain vaiheessa vähän nykimään ja sitten jossain vaiheessa se tempasee mun sormista. Eli mä en pidä lujaa tästä paperista kiinni. Ihmisillä on sellaisia hassuja refleksejä, että ne refleksit saattaa sitten tehdä tempu. Aha. Nyt rupeaa tuntuu. Se oli siinä. Nyt mä tiedän, että se on 0,1 milliä ton pinnan yläpuolella. Tämän paperin paksuus on noin 0,1 milliä. Eikä vaan noin. Se on itse asiassa erittäin tarkasti sitä. Mä kerran kokeilin mitata erilaisia papereita ja kaikki mitä mä löysin meiltä tommosia toimistopapereita, niin ne oli 0,1 milliä. Siihen on varmaan joku syy, minkä takia ne on sellaisia. Noin. Otetaanpa nyt se 0,1 milliä saman tien pois siitä, ettei se unohdu sinne noin. Tai itse asiassa mä voin tosta laittaa tämän asteikon. Tässä on Z-asteikko. Nyt joutuu vähän mittaamaan. Elikkä, joo, nyt sitä siirretään pöytää ylöspäin sen verran, kun se hampaan korkeus on. Ja nyt me tarvitaan taas tätä laskinta ja tätä taulukkoa. Se hampaan korkeus on 2,166 kertaa 2,5. Tämä on moduli 2,5 tuo. Siis 2,166, niin se oli.
Joo. Kertaa. 2,5. 5,415, eli 5,4 aikaa. Okei, 5,415. No niin kuin 1000 millin tarkkuudella. 5,415. No tosta menee nyt ensin se 10 pois. Okei, tää on siis, tähän nousee 1,5 milliä per kierros. Elikkä siinä on 1,5, 3, 4,5 ja tossa on 5. Mitä se nyt oli? 5,41. 5,4. Se on nyt 5 milliä nostettu. Elikkä siis siinä on 1, 2, 3, 4. Kyllä mä saan sen ykkösen tänne vielä. No. 5,41. Siitä. Tää on, kuulkaas, valmistaa patarautaa sen kun lähtee jyrsimään. Tarkistetaan. Eikä ole. Paskan marjat. Tässä on vielä tämä vehje. Ja tähän liittyvä problematiikka. Nyt tällä kertaa, no mulla on aina tyylinä muuten sitten kun, niin mä nollaan tämän asteikon niin, että mä pyöritän tämän nollille täältä. Etsin sen nolla. Missä helkarissa nolla nyt oikein on? 2, 1, 0. Siinä. Meni ohi. Tossa on nolla. Elikkä tässähän on nyt, joo, tohon tulee nää. Tässä on semmonen tää sydämi, että täällä on niinku tätä, että tämä pyörii tää pakka tässä yhden kierroksen, niin tätä veiviä joutuu pyörittämään 40 kierrosta. Aha, okei. No siitä seuraa se, että jos me halutaan tehdä 20 hammasta tämmöiseen, niin meidän pitää jokaista hammasta kohti pyöräyttää veiviä 2 kertaa. Hyvin yksinkertaista. Ja sitten tämmöisissä on aina niin kuin semmoista siis tässä on klappia. Ja tuo klappi on jo niin merkittävä, että se pitää jollain tavalla huomioida. Noin, se on nyt siinä. Ja mä teen aina niin, että mä käsin väännän sen takaisin sieltä. Ja sitten tässä on jarru, toi on suora indeksointi, mutta tää on jarru päälle, niin ettei se pääse ollenkaan pyörähtämään. Näissä on syytä käyttää näitä jarruja, ja varsinkin tässä. Joku Waltherin jakopääni ei ehkä tarvitse, se on sen verran jämäkkä vei, että siinä ei tarvi, mutta tämmöisessä on pakko. No nyt me ollaan valmiita. Eli me tiedetään, se on 2 kierrosta per hammas, ja sitten kun kaikki 20 on tehty, niin sitten kaikki 20 on tehty. Kohta alkaa kuulkaas jyrsiminen. Jes, mä vähän laitan teitä välineitä pois tieltä ja noin poispäin, niin sitten voidaan aloittaa.
semmoinen pieni muutos suunnitelmiin tuli, että mä syötän tätä todellakin koneella nyt. Se on niin paljon helpompaa. Se on semmoinen hidas prosessi tää jossain mielessä. Ja okei, eli miten tää pyörii nyt. Se on tällä hetkellä 80 kierrosta minuutissa, tuo vauhti. Ja syöttöä on 20 milliä minuutissa. Ja se tuntuu toimivan hyvin. Se ei pidä turhaa meteliä, ei värise, ei tärise, ei tee mitään. Se vaan syö. Se olisi kuulkaas siinä. Tämä hammasratas, tai eihän se mitään valmis ole, tässä on vielä hirveä homma edessä. Katsotaan nyt, mä kieputan sitä vähän niin näette, että se oikeesti on siellä. Tältähän se pitää näyttää. Siellä se on. Kaikki hampaat on siellä. Okei. No nyt seuraavaksi sitten. Tää pitää ensinnäkin irrottaa tästä ja sitten hetkinen. Missäs meidän purseet on? Juhu. No näistä nyt tuli, tai tästä nyt tuli ihan hyvä. Katsotaan vähän tarkemmin tässä, että minkälainen tästä tuli lopulta. Eli täällä reunassa yllättäen ei ole pursetta ollenkaan. Ja vielä yllättävämpää on se, että tässä päällä näissä ei ole pursetta. Kaikki mun tähänastiset hammasratasjyrsimet on tehneet tuohon älyttömään purseen. En tiedä miksi. Täällä on pursetta tällä takareunassa, niin kuin olettaa sopiikin. Ja tuosta näkee, kuinka tarkalla se on ollut. Nuo pienet naarmut tuossa on Juhanin laskuvirhe. Tarkoittaa sitä, että se on juurikin varmaan, no on se vähän matalampi kuin se siellä on nimittäin, kun siinähän tulee semmoinen vara käynti tuonne pohjalle, että se ei ole tasan noin 2,5 milliä korkea, eli tasan 5, vaan se on enemmän. Niin kuin jo huomattiinkin, niin se on enemmän. Selvä. No tää pitää nyt varmaankin vähän puhdistaa. Ja samoin tämä, joka on myöskin, niin tässä on lähinnä tämä, että tämä aukko on puhdas täältä. Tämähän on, siis tämä pinnan laatu on tässä, jos sitä vielä voi kehua, niin kyllä se on hyvä. No joo, kai sitä voi kehua. Puhdistetaan ne nyt ensin. Siellä on jotain semmoista vähän niin kuin brake cleaneria tuolla pöntössä. Se on siinä. Se on varmaan riittävän puhdas se.
Nyt sitä ei vaan parane enää laittaa mihinkään sellaiseen paikkaan, mistä se voisi saada itseensä lastuun. Ja sitten tuo. Tässä nyt lähinnä tämä kosteus on sen takia, että siihen tarttuu sitten kaikki mahdollinen. Onko tuo lastu vai eikö se ole? Jaha. Onkohan tässä nyt se tilanne, että nämä helkkarin reijät, niin sieltä tulee paskaa. No voi perkele. Joo, kyllä vai. Noniin. Ha! Vau! Wow. Ei oo enää puhas. No voi ei. No. Se kun olisi jäänyt tuo reikä sellaiseksi, että sieltä olisi tullut töhnät, vaikka se tämähän menee uuniin. Vaikka se uunin kerran olisi tullut, niin sehän olisi ollut aika kauhea juttu. Se olisi estänyt kyllä totaalisesti tämän toimimisen. Nyt se täytyy vielä puhdistaa tuolta sisältä. Se on. No nyt rupeaa näyttää hyvältä. Täällä on se yksi terävä reuna niin, että mulla on hyvä tilaisuus silpoa itteni tämän kanssa. Ai helkkari. Ja nyt. Äkkiä näpit irti siitä. Okei, eli tää menee pakastimeen ja tää menee uuniin. Ja nyt se pakastinpotilas laitetaan tämmöiseen pakastuspussiin tietysti. Tietysti. Noin ja vähän käärästää siihen ympärille noin. Tämä sen takia, että en tiedä minkä takia. Jonkun takia. Ja tuo menee uuniin ja siihen tulee sitten alumiinifolio ympärille. Ja nyt mä saan sen. Mä en halua meidän uunia sotkea mihinkään öljyyn tai vastaavaa. Tästä kuitenkin pölisee jotain ulos. Noin. Tämä menee. Mä nyt päätin laittaa sen kuitenkin 300 asteeseen uuniin. Ja tää on sitten -20 niin, että siinä on reilusti lämpötilaeroa. Joo, sillä välin kun toinen lämpenee ja toinen jäähtyy, niin mulla on tässä pieni urakka. Tuolla noin on yksi Jyrsin kone, missä on sitä mählää. Sitä tän jyrsimisestä tullutta mählää. Ja se täytyy nyt poistaa sieltä. No niin.
Jaha, no niin. Tää on suunnilleen jo. Joo, nyt on sitten se jännä hetki, että onnistuuko tää. Eli no vielä se on uunissa se ratas, se mikä pitää mennä kuumaksi, ja pakastimessa se mikä pitää mennä kylmäksi. Ja mä tässä näitä hanskoja katselen, että mulla on sitten riittävän puhtaat hanskat. Eli tässä on nyt tää paperi alla. Ja tää on lämpöeristeenä tässä, että kun mä tuon sen kuuman värkin tähän, että se jäähdy sitten saman tien. Ja no se, mikä pitää mennä kylmäksi, niin ei se nyt niin kovin kylmä ole, että mä veikkaan, että se ei ole edes vielä pakkasen puolella. Mä en vaan jaksa odottaa niin kauan, että se jäähtyy. Mutta se, joka pitää kuumentua, niin se on kiertoilma uunissa ja se on aivan varmasti nyt hyvin lähellä 300 astetta sen lämpötila. Joten mä haen nyt ekana sen mikä pitää niinku sen kylmän osan, koska siinä se lämpötilaero tähän huoneen lämpöön on pienempi. Ja sitten mä haen sen lämpöisen. Sori, mä en kauheasti kerkiä siinä juttelee, mutta se on kriittinen vaihe se, kun mä laitan se siihen. Jos tässä menee kaikki hyvin, niin se putoaa sinne paikalleen. Ja sit se on siinä. Jos kaikki menee päin persettä, niin se jää puoleen väliin. Ja sitä varten mulla on tässä tää varalta, että mä voin tällä yrittää painaa sitä. Joo, täytyykin nyt katsoa, että se on oikeasti kohdallaan. Jumala, miksi? Mä voin tällä yrittää painaa sitä alas. Toki mä tiedän kyllä kokemuksesta, että siinä vaiheessa, jos se jysähtää jonnekin puoleen väliin, niin siinä ei mikään. Sulla pitää olla hydraulinen puristin, että se menee perille. Että sen jälkeen en tiedä mitä. Sit tehdään jotain. No, se on nyt kuitenkin. Mä tuossa tein pieniä laskelmia siitä, että mikä on se minimilämpötilaero, mikä tähän tarvitaan, niin se on 200 astetta suurin piirtein. Ja nyt jos se on 300 asteinen se toinen ja sitten se toinenkin on huoneen lämpötila alle, no se on kyllä huoneen lämpötilan päälle, nollan yläpuolella se lämpö. Että ehkä kannattaisiko odottaa? Hei, mä en vielä uskalla. Mä odotan vielä puoli tuntia tämän asian kanssa. Se on oikeasti niinku sen verran. Joo, okei. Mut puolen tunnin päästä nähdään. No niin, nyt on puoli tuntia mennyt. Mä lähden hakee. No ensiksi se kylmempi vekotin. Se on täällä pakastimessa. Toivottavasti tää mikrofoni toimii muuten. Jes, tuossahan se. Joo, on tää pakkasen puolella. Hyvä. Hyvä. Okei. Se. Sitten mä haen sen. Joo. No siihen tarvitaan hanska, en mä sitä pysty muuten sieltä tuomaan. Saa nähdä, pystykö tälläkin. No, pitäis periaatteessa pystyä. Niin, tässä tää nyt on. Ottaa ylimääräinen tumppu siihen. Sitten pitää ottaa vähän näitä kelven pois. Siellähän on höyryä. No niin. Nyt sitten mitä meille tapahtuu. Nyt vaan kaikki suojelukysymykset. On se vähän kiuka olla. Oi paska. Oi kettu.
Ja toi on kuuma kuin piru. Mä arvasin. Tuu pois nyt sieltä. Tule. Jos se nyt tulisi sieltä vielä. Se on nyt siinä onneksi siinä 5 sarosvamillin isommalla kohdalla, että se saattaa jopa tulla sieltä. Oi kettu. Millä mä tän täältä? Okei. Yes. Okei. Se pitää... Tää on oikeesti niin... Kävi tuuri, että se lähti näin hyvin. Nyt mä käärin sen uudelleen folioon ja pistän takaisin uuniin tuon. Ja tälle mä teen jotakin. Onneksi tässä oli massaa niin paljon. Itse asiassa tää on vielä ihan kylmä toista päästä. Mä käärin ton uudelleen. Se pitää olla vielä. Se ei ollut riittävän lämmin, uskokaa huviksen. No, se... Itse asiassa se on jo niin hyvin höyrynyt ja savunut, että se voi varmaan viedä sinne uuniin ihan tällaisenaan. Se vähän käryä. Oi vitjetin 16. Huhhuh. Eli mä teen tälle sen, että mä vähän hion tuota pintaa tosta hiukan. Niin, että se ihan selvä, se kanitti heti tohon kohtaan. Se osuus, mikä oli 5/100 niin kuin pienempi, niin se meni hienosti. Mun loppu rupesi kanittaa aika railakkaasti. No nyt se pitää sitten viedä takaisin sinne uuniin. Onneksi nyt se ei enää käry. Jep, uuniin vaan. Se on nyt siellä. Se on uunissa ja nyt tuolle mä teen sen tempun, että mä hion vähän tästä tätä, että tää on kiiltävää sileä. Sitten lähtee yleensä sillä tavalla kun tekee, niin sitten lähtee muutama satanen. Okei, mä tein sen, en mä sitä videolle viitti laittaa, että mä käytän siihen karhun kieltä, että mitään sen ihmeellisempää hiontaa sille ei tehdä. Huhhuh. Se on varmaan jo. Joo. Huhhuh. Se ei ollut vaan alun perin tarpeeksi lämmin tuo. Nyt se oli siellä uunissa omana ittenään ilman mitään. Niin... No muuten mielenkiintoinen väri tuli siitä. Tuommoinen oljenkeltainen. No se. Huhhuh. No se on perillä asti nyt. Joo. Se kolahti oikein ja tämähän kuumenee kohta ihan niinku. Joo ja tää on. Sitä on turhaa edes yrittää enää siitä. Yes. Okei, hyvää huomenta. Eilinen oli kyllä jännä päivä. Luojan kiitos, se meni sinne lopulta tuonne reikäänsä. Joo, tällaisten kanssa pitää olla sillä lailla kotioloissa, kun ei ole mitään hydraulisia puristimia, niin sen pitää todellakin melkeinpä pudota sinne. Jos se rupeaa vähänkään ahdistaa, niin
se useimmiten tämmöinen, varsinkin samaa metallia olevat ja varsinkin rauta, niin se ei tule onnistumaan. No, tämä nyt meni loppujen lopuksi hyvin. Ja nyt tämä seuraava operaatio on porata sinne hetkinen 35 millin reikä kairata läpi asti. Siellä on vastapuolella tässä alkuperäisessä hammasrattaassa, tässä joka on nyt kauniin kullan värinen, niin siinä on jo valmiina se 35 millin reikä. Ja meidän pitäisi osua siihen, hyvin tarkasti siihen reikään siellä. No, periaatteessa tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa, koska tämähän on tämä kappale nyt, niin kuin siihen reikään nähden tämä kappale on oikeinkin suorassa. Ja mähän käytin referenssinä tätä takapuolta tästä rattaasta, joka oli ihan hyvä referenssi itse asiassa. Ja niin mä aion nytkin käyttää. Eli kun mä saan sen kohtuudella keskelle siihen, niin täällä on tämmönen prikka, joka on vielä löysällä. Mä painan tällä pylkällä näitä leukoja vasten niin, että se menee tiukasti niihin leukoihin kiinni. Ja että ne leuat menee sitten tiukasti taake kiinni kanssa. No, mutta katsotaan. Eli ekana pitäisi nyt ottaa tästä täällä on 2 milliä heittoa. Eli nyt alkaa tämä normaali prosessi, eli toi on ylhäällä. Sitä pitäisi kiristää. No, en mä nyt lähde kiristämään suorin, kun mä jo laitoin aika tiukalle. Mä otan vaan vähän, mutta tää on niinku tämmöstä, tätä täytyy ottaa vähän kerrallaan. Koska muuten nuo kuparipalat, joita mä laitoin tänne väliin, niin putoo pois. Siinä ei ole heittoa ollenkaan. Eli jos se 100 heittää tuolla matkalla, niin se on suurin piirtein tällä kohtaa siellä. Siihen tulee 100 millin heitto siihen reijän tähän päähän nyt. Pystyykö sellaisen hyväksyä? No hitto, eihän mä pysty sorvaamaan sitä reikää niin tarkasti. Joo, pystyy se sitten hyväksyä. Joo. Se on siinä. Juha sanoi, että se oli kairannut jo reijän valmiiksi tuohon johonkin syvyyteen. Kuinkahan paljon siinä on? Ei se ainakaan läpi asti ole. Mikähän mittainen tuo on? 8 millinen varmaan. Siihen täytyy nyt sitten kairata vähän lisää sitä reikää. Mitähän mä käyttäisin siihen? Olisiko tää hyvä täräyttää sinne perille asti? Mahtaako tää riittää tää mun sormi tähän terään? Se on kuitenkin aika syvä reikä. Niin. Okei, mä pystyn tällä vetämään. Se on varmaan 9 millinen reikä tai 10 mahdollisesti. Tää on 8,5 millin pora. Se on varmaan 10. Et jos mä tällä vedän sen reijän niin läpi, niin se on ihan jees. Sen jälkeen me päästään jonnekin 28 milliä ainakin niin kuin poraterillä. Tähän kannattaa nyt siis ihan poraamalla vetää riittävän isoksi. Ja tässä on niin kuin se, että jos mä suoraan heitän tähän 28 millisen poreen ja rupean vetämään, niin alku menee hyvin. Mutta sitten rupeaa loppupäästä tekemään tiukkaa. Siinä on sen terän, se kärki, jossa ei ole leikkaavaa pintaa, niin tuottaa niin isoja paineita, että mä en tiedä, onko se ihan hyvä tälle sorvillekaan. Että porakoneet on asia erikseen. Okei, mä teen tällä nyt sen alkureijän. Toi saa sen aikaan, että sen isomman poran keskellä oleva tylsä alue niin mahtuu tähän oikein hyvin. Niin sit sinne menee isokin terä, niin menee ihan helpolla läpi.
reikä läpi asti. Ja tää on nyt 29 millinen pora. Mulla ei nyt isompaa ollut. No, tääkin on ihan... Siihen jää vielä 6 milliä kairattavaa niin poran kanssa, siis sisäsorvausterän kanssa. Joo, mutta se on, tähän reikään jo mahtuu ihan kohtuullisen kookas sisäsorvausterä ja multa löytyy aika iso tähän tarkoitukseen sopiva itse asiassa. Ja no, nyt vaan sitten porataan. Joo. Mä en nyt puhu tuon porauksen aikana kovasti, mutta sen verran vielä ennen kuin lähdetään tekemään, niin tässä on nyt käsisyöttö tietenkin. Ja tää on mokkia. Se on pidettävä kaiken aikaa mielessä. Sitä ei parane päästään raapimaan, eikä niinku hieromaan. Se karkaistuu aika kätevästi sillä tavalla. Tosin mokki ei taida olla pahimmasta päästä, mutta kyllä sekin osaa sen tehdä. Ja sitten kierroksia mulla tässä on näköjään 170, 150 niillä main. Joo, ja nyt se on hyvä, että meillä on toi keskireikä tuolla, koska nyt nimenomaan se tylppä poran keskiosa hieroisi. Ja se niinku taistelisi koko ajan niinku työstökarkaistua pintaa vasten, ja nyt se ei tee sitä. Oletettavasti tää menee niinku veitsivoihin, mä melkein luulen. Tässä on vain yksi asia. Hyvä, että muistutitte, että tää pitää tehdä. Tässä on... Se pitää kolistella sisään. Joo, tää on messinkiä. Ei tee terälle mitään. Ei kai tässä muuta kuin ruvetaan kairaamaan.
niin. No nyt se työkappale on tässä. Sen varsin. Se oli todella kuuma. Se pora lämmitti sen ihan. No niinhän se varmaan tekee joka tapauksessa. Joka tapauksessa nyt siinä on 29 millin reikä ja me tarvitaan 35 millin reikä. Okei. No me porataan se oikeaan mittaansa, mutta tässä on pieni probleema. Tässä on aika pitkästi tätä ulkonemaa tässä sisäsorvausterässä. Siinä on peräti 10 senttiä. Ja jos vertaa sen halkasiaan, joka on vähän yli 10 milliä, taitaa olla, on se vähän enemmänkin, se taitaa olla 16 millistään, niin sehän tarkoittaa sitä, että se kyllä värähtelee. Ja nyt, että ne värähtelyt saadaan alas, niin tässä on muutama keino. Yksi on se, että laittaa tämmöiset lukkopihdit tähän varteen kiinni. Sitä voi kokeilla eri kokoisilla lukkopihdeillä, aina suurin ei ole paras. Sitä voi kokeilla eri kokoisia ja eri kohtia hiukan. Tietysti pitää huoli siitä, ettei se mene tuosta reiästä läpi. Katsotaan muuten. No kyllä se pitäisi sinne mahtua. No me nähdään se pian. Ja sitten toinen juttu, jos mahdollista, niin viedä nopeus tosi alas. No se ei aina auta. Se vaan se rupeaa värähtelemään matalammalla taajuudella. Ja sitten se oli siinä. No paras keino näistä tähänastisista on käyttää tämmöistä nopeusmodulaatiota, mikä mulla on nytkin käytössä. Se on itse asiassa laajasta laitaan tällä hetkellä ihan sen takia, että tämä on tosi värähtelyherkkä. Ja se värähtelee nytkin hiukan aina välillä. Katsotaan nyt, miten tässä käy. Tämä jatkuu tästä. Siinä on, kierroksia on 170 plus miinus 50 ehkä. Ja sitten leikkuun syvyys on puoli milliä. Se on aika paljon itse asiassa. Ja syöttö on 0,078 milliä per kierros. Ja tältä se nyt kuulostaa sitten. Siinä niin kuin kuuluu, niin siinä vähän on sellaista pientä taustaääntä. Jos nuo pihdit on poistosta, niin se ulvoo tosissaan. Vaikka siinä on tää täysmodulointikin, niin siitäkin huolimatta. Mä en viitti näyttää sitä, mutta uskokaa pois, se lähtee ulvoon välittömästi, kun nuo pihdit ottaa pois tuosta varresta.
luulen, että tässä vaihdetaan nyt toisen näköinen. Mun täytyy vielä tsekata, että mahtaako se mahtua sinne jo. Siinä oli nyt se, mä olisin muuten käyttänyt sitä alusta alkaen, mutta siinä oli se ongelma, että se ei mahtu tonne. Nyt se saattaisi mahtua sinne. Joo. Wow. Wow. No niin, nyt tuo reijän halkaisija on tällä hetkellä 34,02 milliä. Ja 35 milliin pitäisi päästä. Ja tässä on nyt erilainen tää terä. Jälleen kerran mä laitan kuvan siihen. Tää on oikeesti nyt semmonen, millä näyttäisi saavan niin kuin hyvän pinnanlaadun, ei värise, eli leikkuuvoimat on todella mitättömät. Okei, no nyt seuraavaksi tästä pitäisi sitten, nyt meillä on milli jäljellä ja mä itse asiassa haluan pienentää syötön puolikkaaksi siitä mitä se nyt on. Se on nyt 0,078, 76, sorry, joten 0,038 millimetriä per rundi. Ja leikkuun syvyys on ollut tähän asti puoli milliä, niin nyt vedetään 0,25. Tässä on kierroksia muuten sitten aika tavalla, eli niitä kierroksia on tällä hetkellä joku 500 ainakin. Enempää mä en edes uskalla vääntää tällä sormilla. Tää sietäisi vieläkin enemmän. Mä tuosta katon, joo, toi oli 10, oli tuo viimeinen. Eli 10,25, noin. Syöttö pienelle. Ja sit vähän öljyä sinne. Noin. Ja toivottavasti tässä ei nyt lopu muistikortti kesken. Semmonen mahdollisuus. Laitetaan toi suoja päällä, kun sitä aina roiskuu. Niin, no niin nytkin. Okei, sit mentiin. Joo, ja tää tosiaan pyörii väärinpäin ja 500 kierrosta minuutissa. Saa nää ulvoako se. Se voi nimittäin lähteä nyt ulvomaan, kun mä muutin tätä strategiaa. Katsotaan. Ei lähtenyt. Hyvä juttu. Eli tää homman nimi on nyt se, että mä yritän saada hyvän pinnanlaadun siihen ensinnäkin. Ja sitten mä minimoin ne terävoimat niin, että me saadaan suora siitä reiästä, tai no suora, mutta että tuo terä ei joustaisi kovin paljon. Puolen millin työstösyvyydellä se selkeästi, kun se veti taakke, niin se veti raatin sinne sisäpinnalle. Nyt ei pitäisi tulla ainakaan niin syvää. Ja tämän jälkeen me sitten otetaan ja mitataan se. Joo.
Ota se nyt tehdä hommansa ja mitataan sitten. No niin. Sisähalkaisija tällä hetkellä 34,52. Pinnanlaatu on helkkari hyvä ja mulla on ollut tiettyjä ongelmia värinöiden kanssa. Mä en tiedä mitä mä nyt tekisin tälle oikeastaan, että mä saisin ne varmasti kuriin. Mä en halua, että näillä kahdella viimeisellä kerralla tapahtuu mitään omituista. Mä tässä etsiskelen, että olisiko mulla hyvää. On. No niin, tätä. Löytyisikö jostain nippuside vielä? Missähän mulla oli niitä? Kyllä mulla jossain oli niitä. Ne on nyt vaan hukassa kaikki tietysti sitten. Okei, ei sitten. Sitten ei laiteta sitä putkepätkää siihen. Muuten mä olisin laittanut tuohon ympärille tätä kumiputkea nippusiteellä kiinni sisältä. Niin ettei se linkoo itteensä ulos siitä, mutta hyvä on. Toivottavasti tuo muistikortti ei lopu siitä kamerasta. Joo, ja taajuusmodulointi on nyt käytössä sattuneesta syystä. Eli nämä kierrokset on välillä 400-800. Ainakaan vielä ei soi. Toi nimittäin, nyt se ei soi enää toi terä. Oikeastaan tarvii enää tehdä. No, vau, miten hieno pinta. Siis tää ryökäle niin ilmeisesti sai aikaan sen, että tää pinta vielä parani. Okei, on se mahdollisesti hiukan väristellyt mennessään siinä. No nyt mä otan sen pois sen putken sitä. 10 baaria konduktive. Noin. Tää on yksi patentti, jonka voi tehdä sitten, jos ei mikään muu enää auta. Niin tommosia kaikkea. Jotkut laittaa lyijyklönttejä siihen semmosella putkilemmareilla. No sekin on tietysti yksi. No nyt tässä pitää vielä sen verran tätä Juhania auttaa, että tästä pitää siivota tää takapuoli täältä. Täällä on hirmuiset purseet, mutta ne lähtee tässä sormissa ihan oikeasti ja kätevästi. Samoin mä saatan ihan hiuksen hienosti tätä päätyä vähän hierasta, että se tulee hyvä.
Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Valmista tuli. Siitä tuli itse asiassa erittäin hyvä. No, siihen pitäisi vielä tunkea tämmöiset pronssipuslat, mutta mä jätän sen Juhanin tehtäväksi siitä syystä, että mulla ei ole semmoista prässiä. Mä varmaan saisin ne vasaroitua sinne sisään, mutta jotenkin mä en nyt vasarahommia halua ryhtyä, että varmasti Juhanilla on prässi, jolla ne saa prässättyä sinne, ja jos ei ole, niin sitten se vasaroinen. Joo. Joo. Ja samoin siinä on öljyreijät, pitää avata 4 kappaletta, ja ne kannattaa avata vasta sitten, kun ne pronssipuslat on paikallaan, koska muuten ne reijät ei tasan tarkkaan mene kohdalleen. No niin. Joo, tää oli tässä. Ensi kerralla sitten. No nyt se 1957 tilaajan maaginen raja ei vielä ole ylittynyt. Mulle tulee tilaajia silleen aika, ei mitään hirmukyytiä, ei tarvikaan. Se menee varmaan rikki kohta se raja, ja sitten siinä vaiheessa, no englanninkielinen sana on give out. 2 kappaletta jotain mielenkiintoista härveliä täältä, samanlaisia molemmat. Olisin avoin ehdotuksille, että millä tavalla valitaan ne kaverit, jotka saa ne. Niitä on vain 2. Mä mielellä antaisin joka ikiselle tilaajalle tommosen, mutta se siis 2000 vehkeen jakaminen ja niiden, se on jo niinku logistinen ongelma. Joo, puhumattakaan sitten finanssiongelmista, mitä se tuottaa. Joo, tosiaan ehdottakaa jotain. Laittakaa tuonne alas kommentteihin, mikä teidän mielestä on semmoinen tasapuolinen ja hyvä tapa valita ne kaverit. By the way, siis random ei välttämättä ole hyvä. Mun mielestä random on aina vähän ollut semmoinen, että no joo, kun ei mitään muutakaan keksitä. No, hei! Nyt mä tiedän. Tää tulee suoraan Australiasta, eli Down Under. Siellä on yksi kaveri, tämmönen kuin Etke Kutting, mikä hemmetin Etke Kutting se nyt on siellä Australiassa. Ja siellä on se kaveri, ja se on parikin kertaa arponut painon perusteella näitä. Selvä. No, nykytilassaan mä näytän sen vehkeen vielä teille. Nykytilassaan tää on siis tällainen. Joo, ja mä voin jopa laittaa jotain mittapiirustuksia, että saatte sitten ruveta laskemaan sitä painoa. Joo, siis oikeasti se pystyy laskemaan todella, kun tiedetään, että näähän on, no on tästä vähän kulunut, että siinä menee vähän arvauksen puolelle noiden kun on kulunut näitä rattaita. Joo, ja samoin mun 35 millin reikäkään ei välttämättä ole ihan täysin 35 millinen. Siinä saattaa, en tiedä montako grammaa siitä tulee ero. Mutta 2 lähimmäksi arvannutta, eikö? Joo, ja mun mielestä se on ihan reilu peli. Silloin ei niinku, eli täältä lähtee 2 semmoista jännää vehjettä. No oikeesti mä luulen, että se on ihan tarpeellinen laite. Mutta se selviää ensi jaksossa, että mitä se on, mikä se on. Mä paha pelkään, että ne tilaajamäärät saattaa mennä just sopivasti ensi jaksoon mennessä. Se 1957 tilaajan raja saattaa mennä rikki. Joo, ja jos ihmettelette tuota rajaa, niin Kate Fenner tietää, mistä on kysymys. Joo, okei. Mitäs vielä? Ei oikeastaan muuta kuin, että hitto mun täytyy laittaa tää pois käsistä, mä voin heilutella käsiä, jos mulla on tommonen puntti kädessä. Seuraava jaksoon. Hei hei!